Tämä ohjelma on vähän kuin Nokian kylpylän WC:ssä kuvattu pornovideo. Vielä vuosinkin päästä tämä saattaa hätkähdyttää. Hän on Arto Koskola, mä olen Jussi Heikelä. Tervetuloa mukaan 23 minuuttia palveluksessanne. Se on Jetsulle näin. Tänään puhutaan Pohjois-Koreasta, tuosta heittiömaasta, joka tarhaa kansalaisensa keskitysleireille, muun muassa vinossa olevasta diktaattorin kuvasta tai Friendit-sarjan katsomisesta. Mulla on krooninen käteispula, mutta onneksi kekseliästä väkeä. Mikä on Pohjois-Korean uusin Shim-kuvio, jolla he nyhtävät rahaa valtion Molokin kitaan? Kerromme sen teille tänään. Käydään vähän muuallakin maailmalla. Nyt on nimittäin niin, että Saturday Night Live, joka tunnetusti tulee lauantaisin suorana Amerikoissa, niin sai päätähdekseen Woody Harrelsonin, eli tämän vanhan näyttelijän. Näyttelijä Jermun, joka mä en tiedä, mutta musta vaikuttaa siltä, että hän on vaihtanut käsistä lennosta. Mä näytän sulle pienen pätkän tätä hänen alkumonologiaa. The movie goes like this. The biggest drug cartels in the world get together and buy up all the media and all the politicians and force all the people in the world to stay locked in their homes and people can only come out if they take the cartel's drugs and keep taking them over and over. I threw the script away. I mean, who is gonna believe that crazy idea? Okay. Näin. Eli tässähän pitsasi ikään kuin elokuva-ideaa leikkimielisesti, mutta tuli vaan nyt mieleen, että ihan välttämättä kaikki tuottajat ei ollut tietoisia siitä, mitä hän meinaa sanoa. Mitä hän nyt oikein sanoi? Viittasikohan johonkin lääketeollisuuteen tuossa Big Pharmaan? Tai hän viittasi vähän siihen ja sitten hänellä oli sellainen idea, että hän tällainen leikki, missä kaikki pysyy kotona ja tekee niin kuin lääkeyhtiöt sanoo. Toi Woody, hän on ihan mainio tyyppi. Hänellä on muistaakseni pilven polttelu-historia silleen, että hän niin kuin propagoi sitä pitkään jo ennen kuin se oli sallittua. Joo. Legalized. Ja jotenkin tossakin hän oli musta vähän sen näköinen, että en tiedä. Niin, eikä vetää. Missä vetää myös fiiliksessä hän on siinä lavalla, mutta hieno mies. Ja hyvä nähdä, että hän ei ole vanhentunut päivääkään toisin kuin eräät. Niin. Sen verran vaan mietin tässä, että miten itse uskot, jos Saturday Night Live tulee, niin kuin nimikin sanoo, livenä, niin siirrytäänkö jatkossa johonkin sellaiseen ei niin liveen? Joo, se muuttuu vaan Saturday Night. Koska siis ohjelmallahan on maine siitä, että se ei ole koskaan hauska. Mm-hmm. Se on aina poliittisesti korrekti ja niiden huumori perustuu johonkin itsestäänselvyyksiin, joissa tökitään korkeintaan ehkä vähän jotain Trumpia. Kyllä. Niin, toi todella poikkeaa kyllä siitä linjasta, joka heillä yleensä on. Kieltämättä. Ja tässähän nyt on paskapuolisia, kun amerikkalaisessa suorassa vaikka Oscar-gaaloissa, niin pystytään esimerkiksi piippaamaan sitten, että tulee sen verran, siinä on se pikkuinen varoaika, muutamia sekuntia, että pystytään piippaamaan, jos tulee jotain yllättävää tai tyhjentää ruutu, mutta paskamainen puoli on tässä, kun kaveri vetää tätä avausmonologiaa, niin se on tietysti vähän tylsä piipata sitä esimerkiksi niin kuin ensimmäisen puoli minuuttia. Joo. Että siinä mielessä kaveri otti vinkistä vaarin. Kertokaa, jos on kuulunut perästä, jos hänet on canceloitu tai jotain vastaavaa. Se on aina hienoa, kun joku poltto itsemurhan kautta lopettaa oman uransa. Mm. Oltua huipulla viimeksi joskus kauan sitten, niin siinä kohtaa, kun hän vielä pääsee kerran esille, niin hän tekee sen kunnolla. Mä luulen, että hänellä ei mitään hävittävää tässä. Se on kuin Frederikin comeback-keikka, jossa hän riisuntuu alasti ja vetää helikopterin. Niin sanoin, että siinä on ansaittu 15 minuuttia valokeilassa. Heiluttaa kaikkia niitä pikkuhousuja, jotka hän on kerännyt vuosien varrella. Hei, nopeasti ennen kuin mennään tähän uimahallikohuun, joka tuossa viikonloppuna paljastui nyt Iltalehden sivuilla, niin ihan nopeasti, kun sä diktaattoreista haluat tänään puhua, niin mitäs Robert Mugaben poika? Niin, eikö Mugabe heittänyt henkensä tuossa joku aika sitten jo, kuoli vissiin vanhuuteen jokin sortin kotiarestissa, mutta hänen poikansa on tuommoinen hipsteri, joka selvästi edustaa Afrikan tulevaisuutta. Joo, ehkä uusi levy tulossa, siltä vähän näyttää tämä poika, että kenties euroviisuihin osallistuu heti, kun Zimbabwe pääsee niihin. Onko hänkin Chanu PFN politiikassa mukana vai onko hän enemmän niin kuin pilvenpolttelijaosasto? No, häntä nyt syytetään, kun katselin noita Pohjois-Korean uutisia, niin tarttuvaa silmään täällä tuolta BBC:ltä, niin häntä syytetään siitä, että hänellä on ollut jotkut bileet, missä hän on hajottanut helvetisti autoja.
No niin, mutta aina kunnollista. Niin, siis rocktähtimäiset eleet. Kyllä, ja se, kenellä on liitua, se piirtää. Siis tämä on vanha diktaattorien periaate, ja mukavalla sitä liitua nyt sitten on perinteisesti ollut, eiköhän sitä pojallekin vähän jäänyt. Kyllä, kyllä, mutta siis ehkä hänestä kuulemme vielä. Hyvä meininki tuntuu olevan pojalla. Sitten mennään Nokian kylpylän suuntaan. Tämä on järkyttänyt, Jussi, sua kovasti tämä uutinen. On vai, kiitos, että kerroit. Nimittäin sä oot tästä kovasti halunnut puhua. On käynyt jotain kammottavaa tilassa, jossa yleensä perheet ja lapset viihtyvät. Nimittäin pari valjakko on mennyt paikan päälle kuvaamaan pornoa. Joo, ja nyt uutinenhan on tuore. Toki video on parikymmentä vuotta vanha. Onko? Eikä. Arviolta. Surullista. Arviolta parikymmentä vuotta vanha. Nyt niin tosiaan siis kaksi kundia on mennyt Nokia-kylpylään. Ensin molskinut siellä, polskinut menemään, liukuneet muun muassa liukumäistä. Ehkä ja hyvä, jos se käy suihkun kautta, käy sitten uimassa ja sitten vasta ottaa poskeen, koska se järjestys toisinpäin niin olisi ehkä vähän kiusaa. Joo, ja tämähän nyt oli tätä, siis siinä mielessä, jos video on 20 vuotta vanha, niin tässä oltiin aikaansa edellä, koska nykyään kovin muodikas POV-porno on silloin jo nähnyt päivänvalo. Mutta he jostain 20 vuotta vanha, niin heillä on ollut pukuhuoneessa mukana sellainen iso televisiokamera. Vähän epäilyttävä, kun jätkät on alasti, tai ensin uimassa simmareissa iso kamera olalla ja sitten menee pieneen pukuhuoneeseen. Kamera ei melkein mahdu sisään. Uumatikilla vetivät, en tiedä, mutta tämä tuli sama mieleen, että tämä oli aikaa ennen älypuhelimia, että ainakin tuollaisessa perusnokialaisessa parikymmentä vuotta sitten, eli se videotoiminto ei ollut niin kovin korkea resoluuttinen. No se on sitten 240 pikseliä. Tätä, mutta sä tiedät, että nykyään mitkään rikokset ei vanhene. Niin tämä ei niin muuta tämä 20 vuotta laisinkaan sitä, että nyt pitää todeta vaan Scandic Eden Nokia, että kuin te kehtaatte, miten te olette antanut tällaisen asian tapahtua? Mm. Häpeäisitte. Känseloidaan näin jälkikäteen. Nokia, mikä ikinä onkaan. Onko se Scandicki? Scandic Eden nykyään, siis Eden Nokia nykyään, mutta siis silloin se on varmaan joku eri firma. Just niistä. Ei silläkään ole mitään väliä. Syyllisyys periytyy firman mukana. Että niin, ja sieltä johdosta kyllä kerrottiin, että heillä on kuvauskielto. Joo. Eli ei mitään hätää. Että nykyään saa ottaa kännyköitä mukaan. Kännyköitä ei viedä vessaan. Mutta siis kummallinen juttu kaiken kaikkiaan, että tällaista päästy tekemään. Kuulemma vuosi sitten joku on uploadannut tähän kansainväliselle pornosivustolle ja ilmeisesti sinne gay-kategoriaan. Nyt vielä hämäräpeitos on se, että miten Iltalehti on saanut tämän matskun käsinsä. Niin lähinnä, että tavallaan toisella he ovat havahtuneet tähän. Että no toivottavasti syylliset ovat iloisia siitä, että heidän tuotoksensa 2000-luvun alusta on nyt vihdoinkin päässyt ikään kuin kansainväliseen maineeseen. Se saattaa olla, että pojat on eläkkeellä jo tätä nykyään, mutta ehkä muistelee hurjaa nuoruutta jossain siellä. Jatketaan Mugabesta tuonne Pohjois-Korean diktaattorin suuntaan. Nimittäin The Economist kirjoitti hauskan jutun siitä, että hauskan tähän sisältyy miljoonan ihmisten kuolema todennäköisesti, mutta tavoista, jolla tuo Pohjois-Korea rahoittaa sitä omaa rikollista roistamasta toimintaansa, joo, niin sä ymmärrät, että on kovin kallista laukasta 95 ohjusta ilmaan tuossa 2022, niin niin monta ohjuskoetta kun tehdään, niin sehän vaatii hirveästi rahaa. No aika monta ohjuskoetta, nyt pääsit kyllä yllättämään tässä. Mä luulin, että ne on lähinnä jotain niin kuin sellaisia, enemmän sellaisia kemian luokan kokeiluja aina, siis silloin tällöin. Et, jos näin valtava määrä ohjuksia, niin kyllähän se syö rahaa. Joo, siis niillä on kai nykyään ihan kunnon arsenaali niitä ydinaseita. Niin kuin mullakin oli se ajatus, että niillä on kuin yksi tai kaksi, eikä tiedätkö, se on suutari. Niin. Niin kuin, että ei se lennä mihinkään. Mutta niillä on ilmeisesti nyt ihan oikeasti niin iso arsenaali, että Etelä-Korea miettii, että pitäisikö heidänkin hommata. Kato vaan. Että tämmöisen vuosia on tultu eteenpäin, koska muistan aikanaan, kun naapuristudiossa Jonne Nikula Radiorockilla kertoi, että nämä on tällaisia jippomallisia ydinaseita, viitaten vanhaan koululaislehteen. Nämä on tällaisia niin kuin askartelukerron raketteja, että Hampurissakin jengi suli 40-luvulla, kun ammuttiin. Joo, mutta näin kuulemma on nyt ollut mistä kotoisin. En tiedä sitten, että onko kokeet osoittaneet uutta suuntaa
Korean ydinaseille, eli onko niissä nyt sitten oikeasti joku uhka? En mä, siis vissiin, niillä on niinku cruise and ballistic missile, siis niinku näitä pitkän kantaman juttuja kanssa, että ne ampuu niitä siitä Japanin yli sinne, niin sitten japanilaiset on aina pikkasen niinku käärmeissään siitä, ja pelkävät, että nytkö se sota alkaa. Mutta siis ymmärrettävästi, kun Pohjois-Korea ei tuota paljon mitään, niinku, edes riittävästi ruokaa omiin tarpeisiin, niin bruttokansantuote per capita, eli per nassu, on muistaakseni jotain alle 2000 dollaria. Köyhiä ovat. Joo. Niin sitten sitä rahaa pitää hankkia erinäisiin keinoja, kun on vähän niin kuin kielletty osallistumasta kansainväliseen kauppaan. Niin, sitten pitää olla kekseliäs. Niin mulla on tässä neljä tämmöistä niin kuin ovelaa keinoa, jolla hän sitä rahaa on tehnyt, ja sitten yksi ihan uusi. Liittyykö NFT:t jotenkin näihin? No joo, kyllä. Nämä Board Monkey NFT:t. Pyongyangin keksintä. Mutta jos me käydään tätä listaa vähän läpi, niin ensimmäinen on siis rahan väärentäminen, siis lähinnä dollarien. Se on ovelaa, kun väännettelet vihollisen rahayksiköitä, niin samalla sitten heikennät heidän talouttaan. Mutta näistä on puhuttu jo 10 vuoden ajan näistä superdollareista, jotka on niin vimoisen päälle aidon oloisia, ettei edes Fed erota niitä omistaa. Ainoa, mistä erottaa, on se, että siinä on 4 nollaa perässä yhdessä setelissä. Joo, sitten siinä on Kim Il-sungin kuva, se on vähän yllättävä. Se on vähän yllättävä, mutta siis menee läpi. Sitten toinen oli sellainen, mitä mä en oikein tajua, että miten tämä menee, mutta vakuutuskusetukset on Pohjois-Korealle niin merkittävä tulonlähde, että se täytyy listata numero 2. Kato vaan, onkohan heilläkin ollut niinku karhua pakastimessa, että jos on tullut sähkökatkos, niin sitten on soiteltu, eikö niin vakuutusyhtiö, että paito vei pakkaren suli ja niin. Siellähän meni meidän kaikki paistit. Ja siis sehän täytyy tehdä nämä vakuutuskusetukset jossain muussa maassa kuin Pohjois-Koreassa, että voisi kuvitella, että Etelä-Koreassa vakuutusetsiville riittää hommia, kun siellä on kaiken maailman epäilyttäviä yrityksiä. Mutta siinä saa kyllä, jos kellarikomerosta on viety esimerkiksi kimbakamat, niin muutama hakemuksen tehdään, että saa tuollaisen yhden Mihalichenkon taivaan. Kyllä, tämä ei vaikuta kovin hyvältä bisekseltä, mutta siis tämä on absurdi tämä Pohjois-Korea, tämä on niin sarjakuvalehden pahis, tämä niin kaikin puolin ikävä yhteiskunta, joka sitten kaiken lisäksi jotenkin käyttäytyy niin kuin roistomaisuudessaankin stereotyyppisellä tavalla. 3. on laiton asekauppa kaikille epämääräisille tahoille. No tämä on aika selkeä. Tämä on niin kuin tämmöinen klassinen Libyaskene, että Gaddafi myy plutoniumia ja sitten se esiintyy paljon tulevaisuuteen elokuvassa. No, onko tietoa, minkälaatuisia nämä on nämä pohjois-korealaisten valmistavat aseet, koska itse en välttämättä heti ekana lähtisi hankkimaan sellaista, että kyllä niin kuin Israelin utsi toimii paremmin. Kyllä. Pohjois-Korealla on vissiin joku oma versio, kopio Kalashnikovista, mikä pitäisi toimia. Ja sitten kun tekee mieli nauraa silleen, että ne on kopioinut se, mutta niin on Suomikin. Kaikkihan sen on kopioinut. Niin. Se on niin kuin vain yleinen skene. Mutta joo, valmistaa ilmeisesti jotain ihan luotettavia ohjuksia. Tykistöhän heillä on maailmanluokkaa. Okei, niin kuin Suomellakin. Hyvä tietää. Meillä on maailmanluokan tykistä Suomella, niin me ollaan siinäkin samanlaisia. Mutta sitten 4. on siis huumeiden valmistaminen ja myynti. No siinäkin, mitä Afganistan edellä, niin sitä pienet perässä. Joo, niin näiden niin huume on vissiin metanfetamiini, jota valmistetaan siis valtion toimesta, valtion tehtässä. Siis Sillanpää on asiakas. Kyllä, ja sitten kun se, tiedätkö, kuormasta syöminen on niin kuin Pohjois-Korean tapa, siis korruptio läpäisee yhteiskunnan, niin sitä katoaa sitten valmistusvaiheessa ihan älyttömän paljon. Niin kun siellä ei ole huumevalistusta sen takia, että sosialistisessa onnellassa ei ole huumeongelmia, eikä huumerikollisuutta, eikä narkomaaneja, niin sitten tarinan mukaan Pyongyangin kotirouvat ei ymmärrä, että se on itse asiassa vähän hazardi homma siivota piripäissään. Kato vaan. Eli tämmöiset ylemmän luokan rouvat vetää siellä metanfetamiinia keskellä omaa tylsistyneisyyttä ja kurjuutta ja jaksavat sitten tehdä kotityöt, jotka pohjois-korealaisessa konservatiivisessa kulttuurissa kuuluvat naisille. Heillä on siis Amerikasta tuttu opioidikriisi vähän vedetty uudelle jengalle. Joo, Amerikassa on se hidas versio, se kaikki on vähän jotenkin hidasta, mutta Pohjois-Koreassa se menee. Siivotaan, joo. En ihmettele. Nämä on itse asiassa aika loogisia, kaikki, paitsi tämä vakuutuspetoshomma, niin siinä mielessä niin kuin ymmärrän, että jostainhan se on tuota revittävä, kun tilanne on mikä on. Mm. Ja musta pörssiin hommiin joutuu turvautumaan, kun talouspakotteet on määrätty. Niin. Voit uskoa, että vielä 5 vuotta sitten yksi kivijalka oli piraattiversio DVD-elokuvista, mutta niiden markkinat on vähän kutistunut. Mutta sitten hankkii näillä keinoilla rahaa ja sitten ne pyrkii erilaisten suurlähetystyön kautta sitten pesemään sen rahaa ja hankkimaan kaikkia ylellisyystarvikkeita, mitä nyt Pohjois-Korean eliitti tarvitsee, niin kun heille ei niin saisi myydä esimerkiksi ranskalaista konjakkia. Et jos Pohjois-Korea soittaa ja yrittää tilata itsellensä Renault XO:ta, niin ei saa myydä.
niin heidän pitää olla sitten ovelia siinä tavassa, millä he hankkii, että he valehtelee, että se menee eri tahoon ja sitten se kiertää se tankkeri jonkun omituisen harhautusreitin. Ja lopulta päätyy tietenkin Pyongyangiin, missä on pohjaton jano eliitillä. Hei muuten, ootko sattumoisin nähnyt sitä elokuvaa The Interview, ehkä, jossa on James Franco ja Seth Rogen? Pari valikkoa itse asiassa itse käsikirjoittanut sen, mutta siis niin kun, lyhyesti vaan, että jos haluatte joku päivä sellaista sunnuntaa katsomista, mikä nyt ei vaadi liikaa aivoja, niin kuin ei tämäkään ohjelma, niin The Interview, muistaakseni Netflixin katalogissa oli ainakin ennen. Siinä siis pari valikko lähtee haastattelemaan maajohtajaa, ja se on hauska. Siihen liittyy ydinaseet. Muistan tämän etäisesti, ja se on hienoa, jos ydinaseet liittyy siihen. Kyllä. Se vaan lisää leffan hauskuutta. Tämä uusi keino, millä Pohjois-Korea on nyt kunnostautunut, 1,7 miljardin dollarin edestä vuoden aikana, on kryptohuijaukset. No niin, eli tässäkään ei tarvitse hirveän pitkälle vietyä arvailuja heittää ennen kuin päätyy tähän, koska tämä olisi ollut varmaan niin kuin seuraavalla listassa. Eikö se, joka kerta kun kryptoista kirjoitetaan, niin kirjoitetaan, että se liittyy jonkun sortin huume- kautta asekauppaan tai muuhun hämärä hommaan? Joo, mutta sitä kuulemma saa sanoa. Kryptobrout suuttuu, jos tästä asiasta mainitsee. Mutta joo, siellä on tällaisia niin kuin aika ovelia hyökkäyksiä valtion hakkerien toimesta, johon on päässyt esimerkiksi pöllimään 600 miljoonan dollarin edestä kryptoa. Ilmeisesti jollain tällaisella melko ovelallakin hyökkäyksellä, mutta suurin osa siitä tapahtuu semmoisella perinteisellä phishing-tekniikalla, että sä saat epämääräisen sähköposti, jossa on jotain kirjoitusvirheitä, ja sitten jos sä klikkaat sen auki ja lopulta annat sun Bitcoin-walletin avaimen, niin sitten lopulta menetät rahat. Kato vaan. Mutta tälleen ne raapii niin kuin Nigerian pojat kasaan paalua, jotta sitten saadaan kustannettua ohjuskoket. Hei, ei ihmetytä tämäkään lainkaan. Mä en tiedä, liittyykö tämä marraskuussa poksahtanut SFX tähän millään tavalla, mutta sieltähän lähti käsittääkseni miljardien arvosta, että jos osa siivu olisi mennyt nyt sitten Pohjois-Koreaan. Voi hyvinkin olla. Myös pornoa Pohjois-Korea aikoinaan tehnyt. Sitten olisi joku kohu mun mielestä Pohjoismaissakin, kun kävi ilmi, että nämä diplomaatit sivubisneksenä vain myyvät jotain laitonta röökiä ja pornoa. Joo. Et mikään ei ole riittävän niin kuin tuhnusta Pohjois-Korealle. Kaikki sellainen, mikä on tavallaan jotain, mikä katoaa, niin kuin Punavuoren lestinheittäjät tultaessa 70-luvun loppuun, niin ovat katoavaa luonnonvaraa, niin pohjois-korealaiset todennäköisesti tekevät sitä edelleen. Myyvät pimeätä pulloa jotain tuhnusta X-rated saksalaista pornoelokuvaa jossain nurkalla. Sellaista on diplomatia roistovaltiota. Okei, mitä tästä pitää nyt sitten, nyt kun heillä on tosiaan taas vähän lisää kassaa, että painaa näitä raketteja taivaalle tai ohjuksia, niin onko mitään tietoa, että mikä heidän katalasotasuunnitelma on? Se vaan niin kuin vittuilla kaikille ja huudella ympärissä, vai onko tässä joku isompi suunnitelma? No kai se pitäisi ottaa kuulisin Etelä-Korean haltuun, että kun ei ole rauhansopimusta. Ei niin ole. Ikävästi jäi tekemättä sellainen silloin, kun oli tämä Korean sota, niin sitten niin kuin idiksenä on vissiin ollut se, että jonain päivänä otetaan se vähän niin kuin Kiina haluaa Taiwanin, niin Pohjois-Korea on sitä mieltä, että kyllä se Etelä heille kuuluu. Ei joo. Että siellä on vaan se laiton hallinto, joka on rikastunut satumaisesti olemalla samassa sängyssä Yhdysvaltojen kanssa. Ikävästi Pohjois-Korea ei ole tämä vauraus sitten koskettanut ihan samalla tavalla. Edelleen se no man's land käsittääkseni pieni kaistalle näiden kahden maan välissä, jossa aina silloin tällöin joku ampuu. Muutama varoituslaukauksia välillä vissiin osutaankin. Se on se DMZ, joo. Ja siellä on tarinoiden mukaan Pohjois-Korean erikoisjoukolla semmoinen rohkeustesti, että he käy luikkimassa siellä yön pimeydessä ja tulee hengissä takaisin. Siellä on siis enemmän miinoja kuin about missään maailmassa. Kato vai niin, täytyy digata. Pohjois-Korealaisilla on tällainen astetta piittaamattomampi meininki, mitä tulee ihmisten henkeä ja terveyteen. Ja, mutta onko siinä sitten se, että jos sulla on molemmat jalat tallella, kun tuut back, niin sä et ole tavallaan mies? Joo, se voi olla. siis että ikävällä tavalla käy koistinen. Niin, en mä tiedä, mä en osaa pelata tätä. Joka kerta, kun kryptoista jotain uutisoidaan näin niin kuin isossa lehdistössä, niin se on aina tätä uhkakuvien maalailua. Nyt niin, mä en oikein tiedä, että mä en ole jotenkin osa. Mun mielestä sä sanoit itse, että sarjakuvamainen tämä osasto. Nämä on jotenkin niin keijoja, että mä en uskalla pelätä niitä. Tämä on ihan uskomattoman spede. Joo. Niin se on niin hämmästyttävää, että Pohjois-Korean kaltainen maa voi olla olemassa. Kuitenkin eletään 2020-lukua.
Tota, kaikin puolin läpimätä järjestelmä. Niin. Erityisen paha. Okei, erityisen paha. On. Mutta siis johtajalle hurrataan aina tietenkin juhlapuheissa ja kaikki on pakotettu irvistämään. Lähtee henki, jos ei kumarra suurta johtajaa. Sitten heillä on semmoinen tota, oma tämä Jusche-järjestelmä, jossa he ovat omavaraisia. Eli pyrkivät olemaan niin kuin kaiken suhteen riippumattomia muista maailman maista, paitsi tietenkin konjakin ja luksusautojen ja näin edelleen. Kaikki oleellista asioiden suhteen. Mutta heillä on myös sellainen periaate, mikä on mielestäni niin kuin ihan hyvä. Tämmöinen kriminaalipoliittinen periaate, että jos jonkun suuren johtajan kuva on vähän vinossa ja joo, ilmiantaja sitten kertoo ja hän tulee pidätetyksi, niin leirituomio. Ja leirille sitten yleensä kuollaan nälkään tai satunnaiseen julmuuteen, mutta mukaan lähtee myös hänen vanhempansa, koska he ovat syyllisiä siihen, että tämä katala luokkarikollinen on olemassa. Ja myös hänen lapsensa lähtevät, koska miksi nyt säästää lapsiakaan? Mä oon haastattelut yhtä tällaista lasta, joka toiselle leirille on viety vanhempineen päivineen. Oliko Leiri 14 on kirjan nimi ja se on jenkkikirjailija, joka sen skrivasi, mutta sitten keskushenkilönä tällainen tota, nuorukainen Pohjois-Koreasta, niin se oli aika kylmävää luettavaa silloin. Se on muun muassa kohta, missä tota, hänen äitinsä siellä leirillä teki jonkun kepposen, yritti vissiin karkuun tai jotain muuta tällaista, ei niin hauskaa järjestäjien mielestä. Ja tota, sitten hänet surmattiin siinä, kaikki vangit koottiin pihalle ja näytettiin, miten käy pettureille. Sitten kysyin siltä kaverilta, että no miltä se niinku tuntui tämä katsella tätä toimitusta, niin hän sanoi, että ei se miltään tuntunut, että se me tiedetään kaikki, että jos sä rikot sääntöjä, niin sitten äiti vaan läks. Joo. Niin se oli aika jäätävää, koska siinä tulee esille se orwellilainen niin kuin ajatusmalli, missä tavallaan rikotaan kaikki siten, perheen välillä niin, että ne ei tavallaan enää tunnu perhesiteeltä, vaan lapset pystyvät kavaltamaan omat vanhempansa ja näin poispäin. Se on jonkinlainen ihmisyyden tuhoaminen, joka on saanut jatkua vuosikymmenestä toiseen. Ja nimenomaan kaiken se, mikä on niin humanismi ytimessä, joo, niin sen pois pyyhkiminen, jotta saadaan se vuosi nolla ja rakennettua. Sitten se kommunistinen utopia. Pol Potin kauhuregiimi Kambodsassa, niin ei se kauaa kestänyt, 2-3 vuotta tai jotain sellaista, ennen kuin sille pantiin stoppi. Mutta toi sikailu on saanut jatkua tuolla 50-luvusta lähtien, eikä loppua näy. En mä tiedä, että tämä nyt ei ole millään tavalla hauska aihe, mutta toisaalta ei millään tavalla hauska ohjelmakaan. Niin. Mutta Pohjois-Korea niin kuin jatkaa antamasta niin kuin meille syytä olla pikkasen tota, kyynisiä sen suhteen, että muuttuuko tämä maailma todella paremmaksi vai itse asiassa pysyykö se poissa kiertoradaltaan. Siinä vaiheessa tämä voi olla jokerikortti, tämä Pohjois-Korea, jos ja kun kävisi niin, että hommat eskaloituisi siihen, että tämä Kiina ja Taiwan niin realisoituu ja alkaa niin kuin viuhuna. Niin silloin tällainen yksi hullu, joka tulee pelaamaan venäläistä rulettia kaikkien kanssa pakosta, niin se onkin sellainen arvaamaton tekijä. Se on kyllä, ja Kiinahan tukee Pohjois-Koreaa, pitää sen käytännössä hengissä, mutta hyviä uutisia. Japani on alkanut varustautua, rakentaa armeijansa entistä suuremmaksi. Japanin puolustusvoimat, heillähän ei ole minkäänlaiseen muuhun oikeutta, niin jatkuvasti kasvattavat muskeliaa, mikä ei voi tarkoittaa lopulta mitään hyvää kenenkään kannalta, koska kuningas on kuollut. Kauan näkyy kuningas. Thank you.